koronatestaus on tärkeää ja testiin kannattaa lähteä aika matalalla kynnyksellä. Näin saat tiedon, onko sinulla tartunta ja tarvittavat toimintaohjeet. Käydään vielä lyhyesti koko asia läpi. Koronan yleisimmät oireet ovat kuume, yskä, kurkkukipu, nuha, hengenahdistus, haju- tai makuaistin menetys. Oireena voi myös olla ripuli ja vatsakivut. Jos epäilet koronavirustartuntaa, niin koronabotti on hyvä paikka aloittaa. Löydät sen osoitteesta koronabotti.hus.fi. Tee oirearvio ja varaa tarvittaessa aikatestiin. Voit varata ajan myös soittamalla oman kuntasi koronavirusneuvontaan tai päivystysapuun. Aikaa varatessa saat tiedon näytteenottopaikasta. Itse testi on varsin nopea, eikä se vaadi erityistä valmistautumista. Mukaan on hyvä ottaa Kela tai henkilökortti. Tule paikalle vähän ennen varattua aikaa. Suosittelemme, että sinulla ja mahdollisella saattajallasi on kasvomaski, kun tulet testiin. Kun saavut, noudata henkilökunnan ohjeita. Jos tulet drive-in näytteenottoon autolla, testi otetaan niin, että istut sisällä autossa. Koronanäyte otetaan taipuisalla nukkatikulla nenän kautta. Tavallisin tapa on ottaa näyte nenänielusta, jossa tikkua pyöräytetään hetki. Nenänielunäytettä pidetään yleisesti luotettavimpana tapana todeta tauti. Varsinainen näytteenotto kestää muutamia sekunteja. Se ei tyypillisesti ole kivulias, joskin toisille kokemus on jonkin verran epämiellyttävä. Näytteenoton jälkeen sinulle annetaan ohjeet jatkosta. Luethan ne huolella läpi. Ohjeessa kerrotaan, miten sinun tulisi toimia siihen saakka, että saat tulokset. Näytteenoton jälkeen näyte lähetetään analysoitavaksi. Näyte siis otetaan ja analysoidaan eri paikoissa. Saamassasi ohjeessa kerrotaan, miten tulokset sinulle toimitetaan. Negatiivinen koronavirustestin tulos tarkoittaa, että virusta ei löytynyt. Positiivinen tulos taas sitä, että virusta löytyy ja sinulla on todettu koronavirustartunta. Jos koronavirustestisi on positiivinen, mutta oireet ovat lieviä, sairasta tauti kotona. Lisää tietoa löydät HUSin koronasivuilta osoitteesta hus.fi/korona. Tervetuloa turvallisesti koronatestiin!